gate within 35 minutes without any hassle. You arrive in the terminal. Then proceed to the border of passport control. At the Helsinki airport, there are a number of automated border control gates for biometric passports. Thank you for flying Finnair. Hyvät matkustajat, pyydämme teitä vielä istumaan paikoillanne turvavyöt kiinnitettynä, kunnes merkkivalossa on muu. Ja olette varovaisia avatessanne matkatavarahyllyjä luukkuja, ettei tavaroita pääse putoamaan. Toivomme teidän viihtyneen tällä Finnairin OneWorld-lennolla. Kiitos ja oikein mukavaa päivän jatkoa. Tervetuloa uudelleen. Minä Damar Karar viiveresta Kvarpora Patsella selkeä, että tänä fastella hiis ja syötän hasle. Ovat sykkiäinen ja vastaan until the person said that sign has been switched off. And please be careful when opening the overhead lockers to prevent items from falling out. And we hope that you've enjoyed this video on your flight. We say thank you and hope you have a nice day and look forward to seeing you again. Cabin crew, check your door position. Having crew, just on your roster, cross check.